Aloitetaan lehdistötilaisuus. Kalpan ja Pelikan sivellä nähtiin paljon tapahtumia, 8 maalia. Kotijoukkue voittaa maalein 5-3. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentaja Sami Kapasen kanssa. Pelikans oli tänään mielestäni jäällä varsin hyvä ja ainakin omasta mielestä oli sitten ansanneet tänään myöskin pistepotissa jotain kotiin vietävää. Mitenkä summaisit ottelun jälkeen? Pelissä todella paljon hyvää, mutta samanaikaisesti taas se, että noin monella virheellä, joka johti Kalpan maaliin, niin ei voi voittaa peliä. Et sekin on fakta. Et tietysti oli muitakin asioita, jotka siihen niin kuin vaikutti. Niistä ei sen enempää sitten niin kuin puhuta, mutta että ei me niin kuin tavallaan se, että meidän niin kuin, pelin jatkuvuus ei ole riittävän hyvä ja semmoinen niin kuin suoritusvarmuus, niin ei tällä hetkellä niin kuin kanna 60 minuuttia. Juuri niillä hetkillä, kun me ollaan otteessa kiinni ja me pelataan hyvin, niin tuntuu, että me koitetaan luoda pikkasen liikaa ja tätä kautta niin annetaan vastustajalle pari nopeata maalia ja sen jälkeen me ollaan hetki hätäkärsimässä ja päästään taas asioihin kiinni ja se peli niin kuin velloo hyvästä huonoon, että se ei ole suoritusvarmaa ja tätä kautta niin me itse tällä hetkellä niin tehdään paljon hallaa omalle tulokselle. Miten sä itse näet ehkä minkälaista asioista toi lähtee, toi tavallaan suoritusvarmuuden, sen jänteen, ehkä pikkuinen hapuileminen leisoilla hetkillä? Tällä hetkellä varmaan aika paljon, jos miettii, niin kyllä siinä niin kuin kiekollinen peli on niin kuin paljon. Et eka maalissa niin me luovuttiin kiekosta, toka maalissa sattui paljon asioita, mutta käytännössä siinäkin keskialueella pakotettiin kiekkoa. Kolmannessa pakotettiin ensin hyökkäysolla kiekkoa kohden maalia ja sen jälkeen ylipelattiin oman maalin edessä kiekkoa. 4. maali, no se oli tilannetunnistusvirhe ehkä ja 5. oli sitten pieni niin kuin kiekollinen harha ilman maalivahtia, mutta että näitä tiettyjä virheitä, joka pelissä sattuu virheitä ja tapahtuu, mutta että se, että miten me tehdään ne virheet ja millä hetkellä, niin ne maksaa meille tällä hetkellä liikaa hintaa. Sitten kun mennään posin kautta, tänään 2 tehtyä ylivoimamaalia, jotenkin näytti, että ylivoima myöskin oli jatkuvasti vaarallista. Miten tyytyväinen siihen? No mä sanoisin, että meillä on niin kuin pidemmän aikaa erikoistilanne pelaaminen ollut ihan hyvällä tasolla. Että meillä on ollut lähtökohtaisesti niin kuin paljon hyvää alivoiman pelaamisessa. Meidän ylivoima on ollut sanotaan jo 20-25 peliä niin aika hyvällä tasolla ja sit pitää niin kuin paljon kiittää. Valmennustiimi on tehnyt paljon hyvää työtä niin kuin ylivoiman kanssa ja pelaajat on nostanut sen idean ja konseptin ja siinä oli tiettyä uhkaa ja vaarallisuutta tänään koko ajan ja sitä kautta niin lupa odottaa aika paljon niin kuin kevään viimeisille peleille niin kuin erikoistilan pelaamisessa, mutta että niin kuin se kokonaisuus on asia, mitä meidän pitää pystyä parantamaan. Kiitos Sami. Kiitos. Ja vaihdetaan toiselle Samille. Sami Tervonen, onnittelut 3 pisteestä. Se ei tänään helpolla tullut ja vähän ehkä semmoista sekaavaakin peliä ajoittain, mutta iso tulos loppuviimein. Mitenkä itse summaisit tänään peli? No joo, olisin aloittanut sillä, että pikkasen tukistellut siitä ekasta tokasta. Mä vaihan suuntaan nyt, kun se tuli sieltä päästä, että 7 poissaoloa, koko aika vaihtuu kentät, tulee nuoria sisään, pelataan kapeilla. Siellä on miljoona asiaa, mitkä kaikkien näiden loukkaantumisten ympärilläkin on siinä, niin taas se, että se joukkue kuitenkin sen pelin sisällä kasvo löytää keino sen tuloksen. Ensimmäinen erä. Me oltiin tosi kantapäällä. Meiltä puuttui kaikki sellainen aloitteentekokyky, mikä hävitti sen meidän rytmin siitä pelaamista. Meillä ei ollut oikein mitään sellaista tunnistettavuutta viisikkona, että me oltaisiin päästy 5 pelaajalla yhtenäisesti tekemään jotain. Se vähän lähti enemmän just siitä, että miten me pelattiin itse sen kiekon kanssa. Et ei tunnistettu riittävän hyvin, että mitä se peli kutsuu oikein puoleensa. Ja se vähän meinasi toisessa erässä myös jatkuu siinä. Et siinä tuli onneksi ne muutama pidempi hyökkäysalueen pätkä, mitkä sitten antoi sitä happea niiden onnistumisten muodossa. Täsmäminuutti varmaan siihen, missä saatiinkin yhtäkkiä pari maalia ja oltiin tuloksellisesti varmasti sellaisessa tilanteessa, että oltiin todella onnellisia, että oltiin se 3 maalia tehty. Ei välttämättä ole sitä ansaittu siinä. Et 3. erässä sitten löydettiin enemmän itseämme sen kiekollisen pelin kanssa ja siinä oli sellaisia jaksoja, mitkä sitten kantoi meitä ja siinä ehkä niin kuin tuloksen puolesta oli myös oikeutettu, että peli kanssa tuli tasoihin. Siinä heillä hyvä ylivoima, 2 kertaa rokotti meitä siitä. Taas käänteisesti sitten meiltä tosi hieno onnistuminen Könösen Juusolta omalla ylivoimalla, että pystyttiin vastaamaan vähän huutoa sen osalta. Ja niin kuin sanoin, tärkeää löydettiin se keino voittaa, että miljoona haaste edessä ollaan varmasti oltu, mutta sitkin on tuo joukkue ja siellä kasvetaan niihin uusiin rooleihin koko aika, roolia on tarjolla, niin se on hieno asia tässä kohtaa.
Niin siellä Broolin kantajia löytyy omista junnuista. Tänään myöskin yksi uusi pelaaja sitten organisaation ulkopuolelta. Linus Nyman hyppäsi melkein suoraan autoratista tänään kaukaloon ja aika vahva sisääntulo häneltä. No kyllä tosi ensinnäkin kiitollinen siitä, että saatiin Linus tänne. Että on harvoin ylipäätään löydät markkinoilta tässä tilanteessa näin nopealla aikataululla paikkaamaan isoa loukkaantumissumaa, mutta sitten löytyy vielä sellainen pelaaja, joka sopii tyyliin. Niin siitä erittäin kiitollinen niin koko seuralle ja Linuksen puolesta niin tosi onnellinen siitä, miten hän pääsi liikkeelle. En tiedä, miten hän on tyytyväinen omaa peliinsä, onko vai ei, mutta itse olin kyllä tosi iloinen siitä, mitä näin. Ja tuloksen puolesta hän sai onnistumisia sillä saralla, totta kai tärkeitä ton tyyliselle pelaajalle. Ja itse näen, että tulee varmasti auttamaan meitä. Ja oli hieno homma, että noinkin lyhyellä varoilla pystyi hyppäämään suoraan pelaamaan ja auttaa kuitenkin joukkuetta. Niin fantastinen ensi esiintyminen häneltä. Teillä viikonloppuna nyt sitten back-to-back-ottelut Oulussa Kärppiä vastaan. Perjantai ja lauantai siipirikkoisena vähän sinne liikenteeseen, mutta mikä on ehkä se semmoinen tiikerin silmä nyt tulevaa viikonloppua ajatellen teidän joukkueella? No kyllähän se silmä siellä on ja se varmasti vielä herää tuossa viikon aikana, mutta tässä on nyt pari päivää aikaa katsoa, että ketä on rivissä ja sitten sitä kautta hyökätään sillä arsenaalille kohti Oulua ja varmasti saadaan se vauhti kiihtymään viikonloppua kohti, että niin kuin sanoin, niin roolia on tarjolla ja nyt on halukkaita miehistä roolia täyttämään, niin se on aina hieno tilanne. Haluaisin tähän loppuun vielä virkaveljellesi osoittaa isot onnittelut. Elämä ei ole aina pelkkää jääkiekkoa ja onnittelenkin nyt tuoretta ukkia tässä tilanteessa ja ilman muuta myöskin perhettä siellä Edmontonissa. Onko siellä kaikki hyvin? Oletko ollut sinne kuulosalla? Kiitoksia. Joo, kyllä kaikki on ihan hyvin ja näin ja on kiekon ulkopuolellakin elämää ja katsotaan, että jos löytyisi joku vaikka muu laji jääkiekkoa seuraavalle sukupolvelle, mutta siellä on kaikki hyvin ja kyllä tämä on niin kuin meille kaikille niin kuin uuden opettelua, että isoisä on isoisä ja itsestä on tullut ukki ja pojasta on tullut isä, että sitä kautta niin on paljon asioita, jotka elämässä on muuttunut, mutta että kaikki vaan positiiviseen suuntaan. Että kiitoksia kaikille tuesta ja kaikesta sitä onnittelumäärästä. Kiitoksia. Kiitos. Media, onko muuta kysymyksiä? Ei. Päätämme. Kiitoksia. Onnea ukki. Oot aika hyvän näköinen ukki. Pakko myöntää kyllä, että ei ole ihan ukin näköinen.